lentolinjo 67 Helsingistä Ouluun, Kouvolan ja Pieksämäen kautta pysähtyy raiteella 4. Pysähdyspaikat ovat Tikkurila, Lahti, Kouvola, Mäntyharju, Tikkeli, Pieksämäki, Suonenjoki, Kuopio, Siilinjärvi, Lapinlahti, Iisalmi, Tukeva, Kajaani, Kontiomäki, Valtamo, Vaala, Utajärvi ja Muhon. Lentoliino Tekiu Syukroon, Helsingfors, Til, Tuliobori, Vilja, Kouvola, Kok, Jeksämäki, Tannari, Koosiina, Tetta Tuuk, Tannari, Tikkylby, Lahti, Kouvola, Mäntyharju, Sankt Mikkel, Jeksämäki, Tuonenjoki, Kuopio, Siilinjärvi, Lapinlahti, Hiidensalmi, Tukeva, Kajaana, Kontiomäki, Valtamo, Vaala, Utajärvi, Kok, Muhon. Endolino 67 from Helsinki to Oulu, Vilja, Kouvola and Jeksämäki stops at Transport. This service will call at Tikkurila, Lahti, Kouvola, Mäntyharju, Mikkeli, Jeksämäki, Suonenjoki, Kuopio, Siilinjärvi, Lapinlahti, Iisalmi, Tukeva, Kajaani, Kontiomäki, Valtamo, Vaala, Utajärvi and Muhon.